Eli 5-5 vastaan jatketaan. Ville Varakas lähtee avaamaan IFK-peliä. Niemi karvaa ylhäältä sitten kiekko Savinaiselle. Savinainen Niemelle. Niemi maalille ja ei saa sisään, mutta Armiasta! Joel Armia laittaa kiekon häkkiin. Viimeinkin se menee sinne, kun kiekko on verkossa. Armia painaa riparin sisään ja tekee maalin ja vie Ässät johtoon 1-0. Sami lähtee, Mäki punnertaa. Ajautuu maalin taakse, menee kulmaan, sitten viivaan Taimi puolen vaihto Malkamäelle. Malkamäki uudelleen Tommi Taimille. Sieltä lähtee Ranne, Ortio torjuu eteensä ja se on 2-0! Niko Aaltonen maalintekijänä. Hän vetää rystyyn täällä.